Neljä kymmentä, 15. Peli Ruotsi. Suomi johtaa 4-3. Nolla, 15. Nolla, 30. Toista, 30. Tasan, 30. Tasan 40. Etu, Suomi. Eko. Peli Suomi. Suomi johtaa 5-3.
15-0. Kolmekymmentä, nolla. Kolmekymmentä, 15. Neljäkymmentä, 15. Peli Ruotsi. Suomi johtaa 5-4. Otteluaika jäljellä, 15 minutes left. Hurry up guys, if Sweden want to win, now it's time. Tasan, 15. Toista, 30. Viisitoista, 40. Kolmekymmentä, 40. Tasan, 40.
E tu, Suomi. We continue until 8 game. Suomi johtaa 6-4. Pelataan 8 game. Wimbledon tyyli. Viisitoista, kolmekymmentä. Neljäkymmentä. Thank you.
Vezi dosta, nola. Vizi toista. Kolmekymmentä, 15. Tasan 30. Neljäkymmentä, 30. Tasa 40. Etu Suomi. Tasan. Awesome.
Eto, tuom. Tasa. Eto, suon. Välj suon. Suomi 8, 7, 5. Kolmekymmentä, nolla. Magnus Larsson, 40-0. Neljäkymmentä, 15. Neljäkymmentä, 30. Kasan 40. Etu ja ottelupallo Suomi. Eli erä ja ottelu Suomi 8-5. Finland wins 8-5.
Grattis, Jarkko, ska vi ta på finska eller svenska? Vi kan inte byta språk. Hur kändes matchen? Artistmässigt var det ganska svårt när man kan ha en eller två eller tre spelare. Det tog lite tid att vi hittade en riktig taktik, men på slutet det gick bra. Det var jämnt hela tiden. Se on lite utsuus, että behärskat kaos ja ganska många taktiska variationer. Ja, man är inte så van vid det kanske, men ja, absolut, det är spännande varje gång att se vad som ska hända. Men nej, det är kul att spela. Och för tredje gången av tre så får jag gratulera Finland till segern. Jag förlorar alltid den här, på den här banan. Jag är van. Nu säger jag Magnus att vi kan gratulera honom för det att du bjuder på åtminstone. Det är väldigt roligt att följa med din tennis i detta slags sammanhang. Du har bra feeling. Kallar du detta fortfarande tennis? Ja, nej, men det är kul att spela fint här och jag känner mig verkligen det är verkligen kul att jag hänger. Mycket av de här folket har varit alla tre åren och nu ska vi ha jobba några dagar. Så, kul att träffa er och Jarkko. Trevlig tradition. Ja, det är jättefint att du är här, för du är en olycksvitt av en show där samtidigt. Så det är jättebra i sådana här sammanhang. Som sagt, det är roligt att följa med dig. Så kallade tennisspelare, vad du nu kallar det. Tack så bra. Niin, Jarkko, vielä vähän suomeksi muutama sana. Eli pikkasen hallittua kaaosta tosiaan. Se on aika hauskaa noin taktisesti näkökulmasta nähdä, kuinka yhtäkkiä muuttuu singelistä dubbeliksi, dubbelista singeliksi ja välillä kolme tai kuusi kentällä yksi. Pallopoikkentällä ja se on aika hauska. Hyvä, kun mä olin itse ehdottomasti aina Suomeen. En ole paljon puhunut ruotsia. Joutui pyörittämään samoin sanoja, mutta huomasit sen. Menee täydellisesti kuin väärällä. Joo, ei, mä muutaman päivän puhun näiden herrojen kanssa, niin että lähdetään sitä rullaamaan. Mutta joo, nyt saa sanottu enemmän. Joo, ei, toi on tosi hauska. Se on, siinä on aika haasteellinen rytmi, kun hypit siinä edestakaisin välillä pois ja välillä eri pelimuoto. Mutta tollainen teki siellä treenimielessä, niin hyvä varmaan kaikille. Mutta viihdyttävä ja hauskahan tuossa pelattiin. Aivoille tekee hyvää. Ei, mutta semmoinen kysymys vielä loppuun, että kun tuossa nyt Magnus sanoi, että niin onko tämä rytkinut teille? Sitä totta kai tehdään tässä ammattilaisesta asialla, että erittäin hyvältäkään. Niin peli noin tekniseltä ja osaamista tuolta, mutta kuinka tosissaan tätä? Koska eihän kilpaurheilija voi niin leikillään oikeastaan ihan. Miten sä niin ratkaiset sen leikin ja tosissaanottamisen niin ero? No, siinä se vähän näkee, miten tuo peli lähtee soljumaan ja miltä oma peli tuntuu ja milloin saa palloa vastustaa työ, mutta se nyt on ihan varma, että kukaan ei halua virheitä tehdä tahallaan, jos haluaa lyödä hyvin ja totta kai kiva, jos siinä tulee puoli ja toisin, niin hyviä palloja, mutta ei siinä ole yöunia menettä, vaikka tämmöisen häviä, kun me nyt voitettiin, niin sitä ei tarvitse miettiä. No, väldigt fina många och långa och tekniskt väldigt roliga bollar och jag vill gratulera bägge lagen för alla vann idag, eller hur? Grattis! Hej! Thank you.
Ei, mitä voisi olla hyvä niinku tämmönen auto ruoka on ohjelma. Joo, me voitais olla tässä.